Tänäänkin tulee vlogi. Onks tää junavlogi? Näinkin vois sanoa tosiaan. Ciao. Me oltiin tossa Espan. Espan. Lavan edessä istuskelemassa ja kuuntelemassa ukulele konserttia. Niin siitä tulee ainakin videopätkää. Mä kuvasin sitä bändiä, mä laitan sen tähän perään vaikkapa. Tosi jees fiilis, kun pääsee vähän niin kuin aktiivimalli. Kaveri sanoi, että kun mä oon aktiivinen, että tulee lähettyä ulos ja haistattaa haukotuksille pitkät. Ei mua haukotuttanut nyt tällä matkalla oikeastaan yhtään. Niin saa olla ylpeä itteensä, kun ei koko aika vaistu se neljän seinän sisällä, mikä on mulla se ongelma. Niin nyt on ollut aktiivinen, eli aktiivimalli on toteutunut mun kohdalla. Joo. Valo kirkkaana taustalla. Kun laitetaan pilvari, valoa. Joo, mutta munkin taustalla on valoa. Mä kuvaan nyt täällä vlogin lopetuksen. Onkohan tää nyt pystyssä? Mä en tiedä, kun kuvataan varmuudeksi näin päin. Tää kyllä näyttäisi, että tää meni. Kuvataan varmuudeksi näin, niin mä paussasin ton, mä en tiedä kääntyykö tää automaattisesti ton kuvauksen aikana. Nyt on sitten saunattu ja täällä nautitaan vettä. Raikasta vettä. Saunattu on ja mä mietin tossa saunassa, kun mä odottelin muita. Mä olin ekana valmis, kuivannut ja pukenut päälle, niin silloin yleensä viimeistään tulee se haukotus, mutta mä ajattelin, että mä istuisin odottamassa. Aina kun odottaa, niin tulee haukotus. Mä istuisin odottamassa ja ei tullut haukotusta. Sitten mulla tuli mieleen, että nyt ei muuta, ei ole tullut haukotusta. Aika jäänne juttu. Sitten musta tuntuu, että nyt on tulossa haukotus.
Mutta ei tullut siltikään haukotus. Se meni ohi jotenkin. Tuo haukotuksenkin aavistaa sillä, että välillä sen tuntee, kun se on tulossa. Niin sen tuntee, se jotenkin tuntee etukäteen, että nyt on tulossa haukotus ja sitten kohta tulee se haukotus. Mut mulla tuli se tunne siellä saunalla, mut pukuhuoneessa, mut se meni ohi, ettei tullutkaan haukotusta. Mut nyt on vlogin lopetus tässä. Joona, siellä on vähän vähis vaatteessa vielä, se pukee tässä sisällä, se aina tekee sillä lailla, kun on sillä jo housut jalassa, mut paita puuttuu. Täällä on ihan käsittämättömän lämmin ollut tänään, et 25 astetta varjossa. No just sitä suuremmalla syyllä, että kuivuu näinkin hitaasti, kun ei ole riittävästi viileyttä, missä kuivata. Ne. No tää sisällä on suht viileä. Nyt ainakin mun mielestä. Että täällä on sup viileä. Sup viileä? Niin, vois sanoa. Mitä se tarkoittaa? No sup viileä on, et ei niin viileä. Aha. Mitä muuta se tarkoittaa? Mun mielestä täällä on ihan jees nyt. Ei ainakaan hikivaluttaa mitään. Mut joo, ihan mahtava päivä ollut, ei oo haukotuttanut ja pääsin ulos ovesta. Siis niin, tästä täytyy olla ylpeä, tästä saa olla ylpeä, että aktiivimalli on toteutunut. Mä oon ollut aktiivinen. Tästä saa olla kyllä ylpeä ja tästä jää niin hyvä fiilis, kun saa lähettyä. Eikä ole haukotuttanut. Kaksi mahtavaa asiaa yhdessä paketissa. Taivan loistava juttu. Kyllä, sanoi Joona. No mut mä päätän tän tähän. Ehkä ei sitä tiedä, vaikka tänään olisi vielä semmonen vlogausfiilis, että keksisi jotain puhuttavaa, mut nyt ei ainakaan yhtään enempää sanottavaa. Nyt mä rupeen editoimaan tätä videoa ja näin. Ei siitä sen enempää. Joo, mä rupeen syömään salaattia tässä. Pizza on vielä syömättä, mut mäkin ostin tommoista thaimaa jogurttia ja Joona osti eilen Karibian jogurttia Prismasta. Prisma on täällä Keravalla 24H auki, niin Joona lähti 10 jälkeen kauppaa vielä. Se oli hyvä se Karibia, siinä on kookosta, onko siinä ananasta kanssa? Oli. Joo, se oli hyvä. Ja nyt toi Thaima oli joku mango. Painotteinen jogurtti, niin en ole vielä maistanut, mutta ne oli ihan uusia jogurtteja, mä en ole ennen syönyt, niin saa nähdä, millaisia ne on, mutta joo, tämmönen päivä oli tänään, että katsotaan taas, bye.